Oho. No niin. Yes. Kasperi, Jesperi ja Joonatan. Ei, on tämmöinen valkoisen näköinen. Hei. Nyt on vähän Kalpea. Sulla on laseja. Ei ookaan. Ilmankos mie meinaan nähdä. Sen verran täytyy, että haetaanko silloin? Ei haeta. Ei haeta. Mutta siis tuota valoa me mietitään, pitääkö se panna kauemmas. Se oot valaistunut. Ai miten kauan? Mie menen nyt sitten No, hyppäämään, mene, niin vaan ottakaa pikkusen siltikin se. suklaata. Ottakaa suklaata, ottakaa. Sunnuntai-suklaata. Siirränkö meidän niin tänne? Siirrä vaikka vähän, tai joo, voit kokeilla sinnekin päin. Okei. Kokeilepa Sinne minne päin tai tänne päin. Hyi, nyt se paistaa minun silmään. Milläs nyt? Se on hyvä. Näytättekö hyvältä? Joo. Näkyykö se? Kato minun jääkö tähän. Hi. No katsoppa kameraa. Noin. Älä kato näin. Mitä? Näkyy täällä mitään? Kauhean kirkas. Mie en näe mitään. Sokaistu. Huh. Tuo ois nyt... Katri on vähän niinku tuossa reunassa ja minä on vähän niinku täällä on vähän liikaa tätä tilaa. No, siirry siunassa. No kun emme voiko tässä on tämä pyörän jalka. Mitä me voidaan tehdä tälle? Meikö miekin täyttä vielä? Pitäisi siirtää ehkä tuota puhelinta. Me ollaan Kameraa sieltä. liian isoja, me ei mahduta tähän pöytään. Käypä vielä kerran pikkusen siirtossa. Pöytä on liian pieni. Ketä siirtämässä? Sinua? Tuota puhelinta. Tai koko tuota hässäkkää. Tällaista. Ihan vaan niinku... Onkohan mies sitä paperia, kun mulla alkaa nyt jotain nokkavuotaa. Yrität silleen vaakas tämmöisessä näin, että Tänne se ei... päinkö? Niin. Ei. Siellä käänsit sitä. En. Nyt. Onko se nyt hyvä? On. Käännetäänkö? Ei. Kai. Näinkö? Onko se hyvä? Onko se nyt hyvä? Ehkä se on nyt hyvä. Tuossa. Katsotaan sitten, että on se hyvä. Kiitos hommassa. Hyvää iltaa. Good after. No niin. No nyt ollaan tälleen nyt. Hei, kun mulla on silmällä se ihan tämmöset En mä tiedä paraniko se yhtään. Kun täällä edelleenkin yhtä paljon ei Palataanko sulla. alkuperäisen? Hei, kuvataanko sillä, että ei panna tuota kameraa ollenkaan?
Eikä valoja. Tämä on semmoinen puheradio. Joo. Sekin voisi olla. No niin. Sillä lailla. Mitä vastata Pia, se on herännyt. No on se nyt herännyt jo kauan sitten. Se on tullut äiti. No hei. No voin. Heippa, me kuvataan just. Hei. Puheaika. Anna lisää puheaikaa, niin voi soitella muille. Just sitä. No niin. Ottaa ruutuajan pois. Mulla vuotaa nenää, onko meillä paperia? No ei Ei ole. ainakaan lähde. Hae itse. No niin, nyt aloitetaan. Hei! Hei! Tervetuloa. Tämä on Villapesuohjelma. Ja tänään kun me kuvataan on 20. päivä 10. kuukautta sunnuntaipäivä. Ja on Kasperin, Jesperin, Jasperin, oli vaikeaa. Kasper, Jasper, Kasperi, Jesper ja Kauno. Hyvä, osasit. Ei ole Ei kun nimipäiväsankareille. Kaikille nimipäiväsankareille, joiden nimet olivat vaikeasti luettavissa. Mulla ei ole silmälaseja ja sen huomaa. Mutta en laita niitä nyt, koska niissä on suuri ongelma. Ja ne painaa minua tästä nenävarresta niin paljon, että mulla eilen illalla särki päätä niin, että musta tuntuu, että mulla lähtee pää irti. Oh no. Tai nenä. Tämä on siis jakso 164 Ai niin. ehkäpä. Joo, niinpä. Ja minun nimi on Katri. Ja minun nimi on Eliina. Minun nimi on Pirjo. Oliko Ja. nyt kaikki? Tämä on neuleaiheinen kanava. Kyllä. Sanottiinko se? Ei, nyt meni ihan väärässä järjestyksessä. Tuli kaiken maailman Kasperit sieltä kiinni. Niinpä, eli neuleaiheinen video podcast tai YouTube-kanava. Ja me ollaan siskoksia, jos ette sitä vielä tienneet. Jos olette täällä ekaa kertaa, niin tuskinpa tiesin. Niin. Me ei ikinä sanota niitä litanioita, että kiitos kun olette täällä ja katsotte ja tilaatte ja tykkäätte ja jaatte ja kaikkea sitä, niin nyt tuli sanoa. Sanotaan sekin. Kiitos. Niinpä. Mitä kuuluu? On se alkukysymys. Ensimmäinen kysymys. Elina, mitä kuuluu? Nauroin taas niin, että nokka vuotaa. Muuten kuuluu ihan hyvää taas. Keuhkotautisen astma meinasi vähän lyödä polvilleen tai suorastaan maahan rähmälleen, mutta nyt on taas parempi vointi ja elämä voittaa. Niin, nyt kuuluu ihan hyvää. Kyllä. Hyvä. Iloisin mielin uutta kohti. Kohti uusia pettymyksiä. Niin. Niin, just sitä. Ei, kun nyt uusia iloisia asioita on tulossa, niin niitä kohti. Hyvä. Oikein hyvä. Entäs Katri? No, kiitos. Mitähän minä tähän sanoisin? Hyvin kuuluu. Hyvin kuuluu. On ollut hieman rankka ajanjakso, mutta ehkä se tästä. Mekin menemme kohti parempaa. Ja täytyy kyllä sanoa, että eilen kun oltiin ensin siellä putiikilla ja syömässä ja sitten vielä tapaamisella, niin se kyllä piristi ihan hirveästi, vaikka syttikin ihan kauheasti lähteä ja olla. Mutta illalla sitten vielä itseksenikin hirisin jotakin asiaa. En enää muista mitä. Jotain Niin. jonkun sanomista.
se on just näin, että sitten kun on oikein rankkaa, niin tuntuu, että ei jaksaisi lähteäkään mihinkään, mutta kyllä se vaan sitten, kun repaasee itsensä irti, niin sitten se kääntyy plussaksi. Tekee hyvää kyllä sitten, kun viittii vaan lähteä. Mm. Mutta jotenkin se on pöljää, että silloin kun on väsynyt, niin sitten sitä jotenkin vaan jämähtää sinne kotiin ja sitten on entistä väsyneempi. Mm. Niin se on. Joo, ei mullekaan sen erikoisempaa kuulu. Eilen tosiaan putiikilla olisi pitänyt olla Tiukullan Tiina, mutta valitettavasti se peruuntui ja sitten päätettiin pitää Knit-putiikki siitä huolimatta ja se oli kyllä ihan hyvä päätös. Oli oikein mukavaa ja Langan päässä podcastin Maikki tuli Kiuruvedeltä tänne Ouluun. Telkkuja Maikille. Telkkuja. Telveisiä. Ja sitten Heli Kottoneita ja muitakin matskuja podcastista kutsui meidät luokseen iltapalalle ja me sitten menimme sinne ihan kiltisti. Kiltisti menimme. Ja se oli mukavaa ja Teakin sitten tuli sieltä Rovaniemeltä junalla supsutellen meidän kanssa viettämään iltaa. Ja sitten Sirpakin siellä piipahti Kottoneita ja muitakin matskuja Sirpa, niin terkkuja teille kaikille. Oli oikein virkistävä ilta. Ja, niin oli. Kyllä. Ja päivä myöskin putiikilla oli ihania ihmisiä paikalla ja tuntui taas erityisen tärkeältä hetkeltä. No siis Oulun kädentaitomessutkinhan tässä on niinku... Oli viime viikonloppuna, eikö niin? Niin, eihän me olla sen jälkeen. Ei todellakaan Ei ollut. todellakaan. Ne oli aivan ihanat messut. Me lähdettiin sinne vähän sillä mielellä, että no, se on näkyvyyttä, että kun meillä täällä Oulun seudulla vielä niin kuin kovasti tarvittaisiin, että ihmiset löytäis meidät, nekin, jotka eivät seuraa näitä Nekin, jotka eivät ole löytäneet, voisivat löytää. Niin. Mm-hmm. Niin, että mennään vähän sillä mielellä, että ne Oulun messut on ehkä ollut vähän semmoiset nihkeämmät. Mutta nyt siellä oli kyllä paljon ihmisiä ja paljon hyväntuulisia ihmisiä, jotka tuli juttelemaan ja katselemaan meidän tuotteita ja ostelemaankin. Ja sieltä jotenkin jäi aivan älyttömän hyvä fiilis. Ihania niin kuin ihmisiä, iloisia ihmisiä ja semmoista. Niin kuin se kuhina kaikkeessaan oli jotenkin tosi semmoista positiivislatautunutta, joka sitten tarttui. Ja tuli hyvä mieli. No niin oli joo. Ja minäkin siellä kumpanakin päivänä piipahdin ja kerkesin kohtaamaan useampia ihania ihmisiä ja sain ihanaa palautetta. Ja sain jopa kuulla yhdeltä ainakin, että minä olen paras tässä porukassa. Se tuntui mukavaa. Ihanaa. Sinä oletkin. Joo, se on hyvä asia, kun saa palautetta. Kyllä. Varsinkin positiivista palautetta. Joo. Aina ne on aika rankkoja ponnistuksia ne messuhommat, kun pakataan ja puretaan ja puretaan ja pakataan ja laitetaan ja pyöritetään ja kannetaan. Onneksi täällä kotipuolessa sitten on helppo saada apua omalta perheeltä siihen kantourakkaan, niin sitten se meni varsin siinä mielessä. Niin oli kyllä ihana, kun oli reippaita miehiä purkamassa, kantamassa tavaroita, kun meikäläinen vaan istuskeli. Viime hetkiin asti istuin siellä yksin tyhjässä lossissa, piin taulua. Sekin on tärkeä tehtävä istua ja pitää taulua pystyssä. No on. Oli se. Joo, mutta nyt sitten ajateltiin näin sunnuntai-päivän
illan aamun ratoksi. Panna kello soimaan ja alkaa kuvaamaan villapesuohjelmaa. Mikäpä sen mukavampaa sunnuntai-aamuna. Meillä alkaa syysloma ja sitten on taas monenlaista pörinää tuossa viikolla. Ja sinne tänne sääntäilyä. Niin. Lapsilla alkaa syysloma siis. Ei meillä. Teillä on työntäyteinen Niin. viikko tiedossa. Joo, meilläkin lapsilla alkoi syysloma. Meillä ei. Se on ihan typerää, kun se syysloma on eri aikaan tuossa niin kuin lähiseuduillakin. Niin. Noilla torniolaisillakin on syyslomaa viikkoa aikaisemmin kuin meillä. Ja sitten kun meillä olisi niitä serkkuja siellä Torniossa, niin olisi ihan kiva viettää syyslomaa yhdessä, mutta se ei ikinä onnistu. Niillä alkaa jo arki, kun meillä alkaa loma. Niin. Se on huonoja päätöksiä tehty joskus, Niin on. jossain. Niin. No niin, sitten menemme neuleaiheisiin. Tämä on neuleaiheinen podcast. Ja nyt me esittelemme kaikki valmistuneet työt. Kaikki monet valmistuneet. Kenellä on? Minulla on 2. Minullakin on 2. Minulla on 1. Minä sitten aloitan. Minä olen niin iloinen näistä, koska minä olen saanut valmiiksi. Minä en ole iloinen. Minä olen surullinen omista valmistuneista. Niin, joo. Niin. Se on kyllä totta. Minun porttiraitasukat ovat valmistuneet. Din, din, din. Ne on Joo, ihanat. kyllä. Nämä on ihanat. Ne on tosi ihanat. Minä olen käyttänyt sitten Isakerin sukkalankaa, Isakerisokkia, tuo vaalea harmaa. Niin kun mulla oli näitä vähän miniä niin sitten mä tarvin tänne vähän lisää raitoja, niin näistä tuli oikein tasapainoiset ja kivat ja vekkulit. Eikä enää se alun ruma sukka. Ei pääse sinne kerhoon enää. Ei näin oikein pääse. Mun mielestä näistä tuli niin nätit. Tämä alussa tuntuu, että tästä tulee ruma sukkakerholainen, mutta Ei tullut ei tullut ollenkaan. sittenkään. Kauniiden sukkien kerhoon pääsevät. Niin. Tai nättien sukkien. Oho. Oho, se ammuit minua. Täällä on näitä korun osista, pitää ottaa tämmöiset suojatarrat pois, niin näitä on joka paikka täynnä meidän talossa. Mutta ei nyt näistä osaa sanoa sen enempää. Nämä oli siis porttineuleleirillä Villa mummon ihana idea, että vaihdetaanko jämälankoja. Ja tarkoitus oli vaihtaa 7 metrin pätkiä, mutta syystä X minun pätkäni olivat hiukan lyhyempiä, koska olin jälkijunassa omaa mokaa. Myöhäis herännyt, niin sain sitten vähän pienempiä pätkiä, mutta osa pätkistä täällä on niitä 7 metrin, kun joillakin oli valmiina niitä. Sitä saa mitä tilaa. Pitää paikkansa vissiin tässä kohtaa. Kyllä, mutta ei ollenkaan jäänyt siitä paha mieli, vaan ainoastaan hyvä mieli. Nämä oli hauska projekti. Niin. Ja todella koukuttavaa tuo raitojen, tuommoisten varsinkin just tuommoisen nyttyraitojen neulominen. Paitsi, että nuo on ollut mulla tuossa valmiina varmaan jo viikon jos toisenkin, koska tällä kertaa, vaikka yleensä päättelen aika lailla saman tien langanpäät, niin nuissa kyllä kotvasen kesti ja ainakin 3 eri hetkessä niitä päättelin, koska mulla on kaikki raitojen vaihtumiskohdat päätelty. Sinä et siis tehnyt sitä samalla neuloissa. Minä en tehnyt sitä samalla neuloissa. No kaduttaako? Ei, koska minusta siitä ei tullut sievä. Okei. Minä kokeilin sitä ja koska minulla oli se tekniikka, että mulla on kaikki raidat saman, niin kuin 2 sukassa vaihtuu aina yhtä aikaa se raita aina samalla puolella sukkaa, niin sitten siihen olisi tullut paksu kohta, että se ehkä toimii paremmin siinä, että sitä vaihdetaan sitä lankaa missä kohtaa sattuu.
se loppumaan. Okei. Mä luulen. Mutta joo, ei kai se varmaan sitten loppujen lopuksi. Mutta kun se alkoi näkymään näin heti mulla alussa, niin sitten mä ajattelin, että mulla on kaikki nämä niin tuon näköisiä, niin mä en halua. Niin joo, sulla näkyy se sieltä. Tuo näyttää hyvältä. Ei. Toki se olisi voinut tuoda siihen semmoisen tilkkutäkkimäisen oloon, kun se olisi parsittu kaikki nuo tuolleen. Että loppujen lopuksi olisi voinutkin laittaa. Parsitun näköinen sukka Niin. näyttää aina hyvältä. Niin. Niin. Niitähän tehdään joskus vaatteisiinkin semmoisia peikkopaikkoja, että harsimalla pannaan kiinni. Niin. Muotimielessä. Niin, olisiko sitä lähtenyt uusi Muotivellitus. Se No jää niin. nyt nähtäväksi. Näytäpä Katrin siellä, vuoro. kun sulla oli useampi. No, mulla on täällä missä se on? Ei mulla ole Vai onko täällä. mulla? Oliko mulla sitten? Mulla on se täällä tämä Iiris. Oi ei. Tämä Iiris-kartikani on valmis. Tästä tuli aivan ihana. Ja langan päätkin on päätelty. Ja kaikki on tässä on hihat ja kaikki tämmönen. Tää on ihana. Se on surullinen. Tälle kävi vähän huonosti. Siis herran jestas, miten pieni siitä. Niin. On mulla onneksi yksi kuva, missä tämä on päällä silloin, kun tämä vielä mahtui mulle. Mutta tosiaankin niin panin tämän yhteen huonoon ohjelmaan, semmoiseen villapesuohjelmaan pyykkikoneeseen. Me ei enää tykätä vielä. Niin tälle kävi huonosti. Tämä kutistui ja huopui ihan, paitsi tuo selkäkappale on niinku, se on vaan lyhentynyt puoleen, mutta siellä näkyy pitsit, mutta muualla ei sitten enää oikein näytäisi pitsiä. Eikä se taida edes niinku tulla lapselle. Ei tästä tuu mitään kellekään. Reikäinin pyllyn alusta. Opetuksena Voi, voi Tamme sanoa, että älä kokeile tätä kotona. Älä tee niin. Älkää tehkö. Joo. En miekään nyt enää ihan yhtä huolettomasti nakkele pyykkikoneeseen neuleita. Ehkä en suorastaan yhtään koskaan ikinä enää. Nippanappa villasukat. Niin, ja vanhat käytetyt villasukat. Joo, kyllä tuo oli nyt pelottava ja sama kävi sitten ihan perään jälkeen niin myöskin minun Anopille, että hänkin pisti villapesuohjelmaan valmistuneen neuleen ja se meni kans ihan pilalle. Niin, joo. Villapesuohjelma voi olla vaarallinen. Villapesuohjelma pilaa elämäsi. Ainakin hetkellisesti. Oi. Suosittelemme sitä vain katsottuna. Niin, ei käytettynä. Ei kokeiltuna. Joo. Niin. Mutta tämä nyt lähtee sitten sinne uuniin. Niinpä. Siitä tulisi kyllä nyt hyvä mieli oikeasti heittää se sinne uuniin. Katsotaan, kun tässä on niin paljon tätä muovia, kauheat kärryt. Ehkä. Nakkaa sinne ulkonuotiin. Ehkä mä poltan tämän siellä tulipadassa. Lapset saavat harjoitella tulitikkujen raapimista. Niin. Tulee tästäkin jotakin hyötyä. Niinpä. Mutta mukava oli neuloa, ei siinä mitään. Ja niin, siitä tuli niin ihana. Tuli ihana. Se oli tosi ihana semmoinen kevyt ja ihana. Tuossa oli siis lankana se Mille Colori, tuommoinen ihana sinisen ja punaisen ja lingin. Ja ling. Ja sitten se, mikä meillä on se Soppevollen mohairi. Eli sitä mohairia, älkää herran jestas nakakko koneeseen, se ei kestä. Ei, koska ne villasukat pelkästään kestää kyllä. Niin, että se oli kyllä ilkeä muisto. Se oli kurja kokemus, mutta ehkä tostakin selviää jonain päivänä. Joo, kyllä varmasti. Joskus se vielä naurattaa. On se nytkin jo naurattaa. Ei voi koko ajan itkeä. Niin. No Elina, mikä sulle valmista? Minun valmis on päällä. Paita. Minulla on sulla sitten 2 valmista.
No ei, mulla on muuta valmista kuin tämä. Ei se ole valmis. Ai jaa. Meillä on. Se on vielä kesken. Tämä on siis siitä Sulo Merino Fiinistä neulottu paita. Tämmönen leveä ja kropattu ja aika leveät hihat. Ja tämä on tämmönen. Sulote-ohjeilla tein tai silmukoilla aloitin ja mitä muuta? Se No on muuta ihana. pitää kertoa. No siitä pitäisi Tästä- kertoa paljonko se painaa. No tämä painaa aika tarkkaan 300 grammaa, kun mulla jäi semmonen pikkunyttynen 3 pyyhistä lankaa. Okei, eli sulla oli niinku yksi väri yhtä ja 2 väriä toista. Niinkö? Niin, mulla oli 2 vyyhtiä ilonpilkahduksia ja 1 vyyhti pelargoonia ja sitten me raidotin niitä niin, että 2 kerrosta sitä ilonpilkahdusta ja 1 pelargoonia. Suunnilleen. En aina ehkä ihan muistanut, mutta ei tästä niinku oikein näe, että missä on kumpikin lanka, että nämä aika hyvin tänne sulaa. Aivan ihana. Tuo oli kyllä mainio, mahtava idea. Ja se on niin kaunis. Se on aivan siis... Sun pitäisi panna tuota pintaa vähän sinne lähemmäs. Näkyykö? Siinä on niin ihanasti tuo pinkki Vaihtelee. loistaa Niin. tuolta ja oranssia. Kaikki välit. Kaikki välit, joo. Niin, Tämä on tuo kyllä ei ole ihan. semmoista lutkumerinoa kuin tuo lanka, kun se on Niin. semmoista Niin. vähän villan tuntusta tai se oloista. Ei Niin tuntusta, vaan oloista. Niin, käyttäytyy vähän niin kuin villavaate, että se ei lötkötä ihan ihoa vasten, niin kuin merino on tyypillinen ominaisuus. Eli se Sulo Merino Fiinihän on siis eettisesti tuotettua 100% merinoa, missä ei ole supervaskäsittelyä, niin kuin yleensä merinosukkalangoissa. Niin se tekee siitä semmoisen eri tuntosen. Mm-hmm. Ja tämä oli ihana neuloa. Ja tämä on ihana pitää. Niin, Tosi se on kiva ohut, päällä. mutta lämmin. Niin. Eikä kutita. Ei kuti. Hyvä tyttö. Hyvin Reippaasti tehty, kyllä. Sanotaanpa tähän samaan väliin nyt, kun että muistetaan, niin mikä huivi sulla on kaulassa, kun sitä kuitenkin kysytään, kun se on Katri, ihana. mikä huivi mulla on kaulassa? Sulla on kaulassa kamomilla. Se on paitsi sitten Lontoon kielellä sanottuna. Kamomilla lontooksi. Niin. Just Tuli Ja on muistaakseni testineulonut tuo huivi, se on Talvi Knitsin suunnittelema ja siinä on Rouva Silmusolmun blingi pinkki. Bling bling. Mm. Ja sitten joku Ja toinen. kaunis pitsi. Se on tosi ihana. Tämän Katri on siis neulonut kummitytölleen, eli minun tyttärelle. Ja koska teini ei tällä hetkellä halua käyttää tällaista pinkkiä, niin minä sitten otin tämän käyttöön. Sopii hyvin tämän minun uuden painan kanssa. Todellakin. Mm. Pääsi Hyvä. hyötykäyttöön. Niinpä. Mm. Ja minulla on päällä tämmönen vanha lento. Mie tykkään käyttää kauheasti tätä meidän näitä mekkoja, kuosimekkoja. Mutta tämä tuntuu nyt niin kuin tietenkin, että kaipaa jo päälle jotakin. Ja mulla on ollut tässä se semmonen vaalean persikkaisen värinen. Niin eilen tuntui sitten, että oi, että jotenkin kaipaisi jotakin tummempaa, että pitäispä neuloa musta tämmönen lento. Sitten me yhtäkkiä, siitä tuli nyt mieleeni jotain. Soitti Kyllä kello. oli. En tiedä, en muista niin tästä silleen oikein mitään, mutta eilen kun minä tästä aloin pohtimaan ja tarkastelemaan, niin tässä on minusta sinkku, tämä merino. Niin olisiko tämä, varmaan on Rouva Silmusolmun se, ei savusauna vai onko se kaamos? Mikä se on se toinen? Ja sitten minä ostin silloin äiti hautajaisiin lankamaailmasta jotakin tämmöistä mustaa pörröä, missä on tämmöistä, tämä on niin kuin tälleen kimaltaa jotenkin.
Mitä tämä tekee. Niin tää on varmaan siitä. Koska tämä niinku, Päijän tuntuma on kyllä semmoinen. Tässä taas huomaamme, että kuinka mahtavaa olisi, kun kirjoittaisi sinne Ravelryyn. Niin. Ei muuten tiedä, vaikka tämä olisi mulla siellä Ravelryssä loppujen lopuksi, kun ajattelee, kun mehän joskus laittanut sinne. Niin justiin. Mutta se on totta, ne Ja pitäisi tuo oli aina Camomilla Dreams tuo huivi. Ja siinä on rouva silmusolmun merinosukkista väressä kirsikka ja ruusutara. No niin. Sieltä ne löytyy. Minun pitäisi vissiin alkaa katsoa se teidän käyttöopasvideo, että minäkin oppisin käyttämään. Niin. Meidän siis kanavalle, kun te nyt jos te olette katsomassa tätä videota ja painatte siitä niin kuin villapesuohjelma nimikkeestä, te menette sinne meidän omalle sivulle täällä YouTubessa, niin siellä on semmoinen kuin ohjeet. Onkohan se, nämä ei muuten olekaan siellä, nämä Ravelryt. Nämä löytyy sieltä, meillä on siellä semmoinen mitä, missä, milloin. Ei se siellä ole. Ne puhuu ihan mitä se on siellä Ravelryssä. Niin, siellä on semmoinen mitä, missä, milloinkin, mistä löytyy suora linkki sinne Ravelryn ohjevideoon. Ravelryn käyttöohje. Niin, me silloin alussa, kun me kuvattiin näitä, niin me aina jaksossa piettiin semmoinen pieni infopätkä, missä Katri kertoi niin noita, että miten vaikka lisäät jonkun oman projektin tuonne, tai miten löydät jotakin sieltä, tai miten kirjaudut sinne Ravelryyn, tai tämmöisiä pieniä pätkiä. Ja sitten siellä, kun menee sinne itse ensin sinne, pääsee sinne Ravelryyn, niin sieltä näkee, että missä kohdilla ne on. Tietenkin me voitaisiin ne hakea ja tähän vaikka alle kopioida sieltä ne, että mistä jaksosta löytää minkäkin pienen pätkän ohjetta, jos haluaa siihen Ravelryyn tutustua. Tässä kyllä taas itsekin ottaa sen asiaksi. Niin pitäisi 2018 valmistunut se huivi. Siitä jokunen vuosi aikaa. Silloin on ollut lapsi vielä sen ikäinen, että on käyttänyt pinkkejä huiveja. Niin. No, mutta joku ohjeet meillä sielläkin on. Soittolistat, mitä ohjeet Ravelry. Meillä on täällä lohdut soittolistat täällä YouTubessa ja täällä on Ravelry-ohjeet. Tämmöinen soittolista olemassa. Oh niin. No niin. Sen tuohon alle. No niin. Semmoista 6 vuotta sitten välihuomio. tehty. Pitäisi alkaa vissiin. Sulla alkoi soimaan siellä mainokset. Prismasta koiran makkaraa. Tämä on mainoskanava. Ei maksettu mainos. No Katri, mitä... Hei, minä sitten sanon vielä, että mulla on sitten myöskin tämä minun Pienio Designin uusi voimatar-riipus. Ja helkkyvä riipus, missä on siis hopeinen kerroslaskuri ja silmukkamerkki. Ne on ihania. Voimatar. Minä voisin vaikka tuonne loppuun, jos minä muistan, niin kuvata tästä voimattaresta sen tarinan kertoa. Mitäs Katrilla on yllä? No, mulla on yllä tällainen vanha paita, jonka olen neulonut Rairain ohjeella Ussitiitan merinosta 2 eri. Tämäkin on raidallinen, siis 2 langasta raidoitettu paita. Joskus vuonna nakkia, keppiä, miekka ja kypärä. Ja se on teepaita. Tämä on mittainen. teepaita, joo, koska ulkona on 10 astetta lämmintä ja sisällä on 150 astetta lämmintä ja mulla on muutenkin koko ajan aika lämmin. Niin. Se on Tarkenee ihan... hyvin teepaidalla. Ja sitten mulla on tämä valmis. Minun toinen valmistunut työ, jota en ole pessyt vielä. Hyvä No asia niin. siltä. Hyvä. Eli tämä on hupsuhuivi. Minä alkaa nyt yskittämään. Eikä ole kahvia. Ei ole kahviakaan. Tällainen pieni hupsuhuivi. Mistä se langasta se on Tämä on leikattu? Tämä on leikattu. Mistä leikkasit sen? leivottu.
tästä. No, missä se nyt on? Missä se nyt on? Tästä näin. Ai, se on siitä. Niin, kun miehän ostin tuota silloin, kun minä kävin silloin putiikilla, niin tätä ostin 2. Se on siis vintage-sokkia. Niin. Ja tein tästä sitten ensin tämän huivin ja sitten aloin tekemään tuosta jämästä paitaa. Näin päin suosittelemme aina tekemään. Ei, vaan sitten kun sain siihen sen, Anni värjäsi mulle siihen sen sopivan värisen pörrön, niin sitten aloin tekemään sitä paitaa. Ensin luulin, etten saanut siitä paitaa. Sellaista paitaa kuin toivoin. Niin se oli sitä. Annapas minä pikkusen hiplaan sitä huivia, kun minä haluan tuntea sen tuntuman. Se on siis tosi ihanan tuntuva. Se on siis, tämä lanka aivan niin kuin tässä Oi. olisi jotakin Ylellistä. Niin, että jotakin silkkiä. Silkki. Niin, ne on tosi pehmeä. On kyllä ihanan tuntoinen. Mä oon tunnustellut tästä vaan sukkia ja nekin on ihanan tuntoiset, mutta näin kun se on sitten tietenkin isommalla puikolla, niin tästä tulee vielä semmoinen. Niin, ja sitten vielä isommalla puikolla, kun tekee tuota paitaa, niin vasta siitä tulee. Oi, sit aina vaan Sitten isoinen aina vaan. tunnelma. Niin, aivan siis kertakaikkisesti kyllä. No, tämä on tällainen pieni tämä huivi, että tämä nyt menee kaula ympäri silleen lämmikkeeksikin, jos tarvii, mutta tällainen koristeena tämä on oikein. Korista. Eikö huivi ole koriste? On, no. Se kuulosti vaan niin jotenkin semmoiselta kuusen koristeelta. Meillä on koko ajan kotona, niin kun lapsilla on korvat vaan koristeena, niin mulla on sitten tämä huivi. Sulla on huivi vaan No koristeen. Se on Ja ihan sitten hyvä. mullakin on täällä tämä voimatar. Se on ollut nyt hyvä. Voimantuoja. Hyvä. Hyvä. No sitten minun toinen valmis työ on tämä villapesukauluri. Minä sain sen eilen juurikin valmiiksi. Tämä on siis meillä ollut tämä villapesukaulurin ohje, mutta sitten päätimme sitä hieman modata. Ja nyt tästä tulee sitten uusi ohje. Eli tämä on vähän sitten niin kuin pienemmällä puikolla neulottu. Ja yksivärinen tämä frilla. Se on ihana. Tämä on oikein sopiva. Se on siis ihan mielettömän värinen. Eikö oo? Tässä on värinä siis tämä värinä. Tämä Rekian Premium Merino jakkilanka tässä punaisessa, minkä näettekin, että tämä on näin tämmöinen niin kuin murrettu ikään kuin tämä punainen. Mutta sitten kun siihen on pantu tämä Isakerin silkkimohair kaveriksi, niin siitä tulee näin tämmöinen hehkuvan punainen. Se on ihana värinen. On. Mä itse Ja ihana, niin tarvisin tuommoisen niskalleen. Niin, sepä justiinsa, kun tämmöistä tarvii ihminen. Ja sitten kun noissa monissa mekoissakin on iso pääntie, niin tämmöinen on kiva panna siihen päälle sitten. Tästä tulee nyt sitten Tampereen messuille tarvikepaketit ja tosiaan siihen ohjeeseen tulee 2 kokoa. Tämä on se pienempi koko. Olen iloinen, Se jos on haluatte ihana. nähdä. Nyt se pallaakin sitten, kun se tulee tähän näin valoon. Joo. Oliko meillä sitä ohjetta myytävänä sitten pelkästään? Laitetaan me varmaan sitten se Ravel Rym. Nythän se tällä hetkellä on siellä, mutta se on sillä niin kuin isommalle väljyydelle. Ohje on tehty sille Isakerin Alpakka 2. Mutta tämä tulee nyt sitten tälle langalle, eli Fingerin vahvuiselle langalle ja silkkimohairille. Niin laitetaan sitten, kun saadaan se ohje valmiiksi. Tätä ei ollut vielä edes mitenkään kasteltu, eikä muuta, ja tämä on silti näin. Se on ihan mielettömän ihana värinen. Mitäs kokeilla, että pystyisikö pitämään sitä? Haluatko pistää kaulaa sisään? Mä tiedä, kun mulla on tämä koriste kaulassa. Niin. Tukehdunko tähän? Niin, se on kyllä aika semmoinen napakka, että se voi olla, että sinun herkkä
Joo, kuristu Niin, kurkkuun. kuristu. Kuristu kurkkuun ei ole Kurkun hyvä. kuristukselle oikein oivallinen väline. Mä laitan sittenkin tämän koriste. Koriste kaulassa. Oho, mulla on täällä. No niin, oliko meillä siinä meidän Siinä oli meidän valmiit. Mulla on ihan melkein valmis. No niin, se on seuraava tässä listalla. Tätä vaille. Tätä aikordia vaille. Valmis. Hissukkahuivi. Eteenpäin tämän pitäisi niin kuin näyttää. Se näyttää niin ihanalta. Niin. Niin Tämä on näyttää. siitä beikestä. Vaikka onkin vähän tylsän värinen kyllä. Niin. Mutta tämäkin sopii tähän minun värikkääseen paitaankin. Mm. Mm. Keski-ikäisen beike. Niin. Minusta on vissiin tullut nyt keski-ikäinen. Joo. Mutta mulla ei ole tässä tätä tietenkään niin kuin vyötettäkään mukana, että voisin kertoa mikä tämä värinumero on. Mm. Enkä yllättäen muista sitä ulkoa. Et osaa ulkoa. En. Voi että. Sulla on kyllä vähän huonolla mallilla. Anteeksi, nyt tuli haukutus. Niin. Huono on muisti. Kapasiteetti. Mm. Näin on. Näin. Ja hissukkahuiviohje oli semmonen, että sen sai. Kun ostaa yhden kerään Isakerin silkkimohairia, niin saa tuon hissukkahuivin ohjeen, mutta tämä tehdään kaksinkertaisella Eli silkkimohairilla. se ei riitä. Ei, Ei. kaksi pitää olla tuon huivi. Mulla on tässä tämmönen mysteeri, että mulla on 2 ja mä oon näistä yhtä aikaa neulonnut ja toista on jäljellä tämän verran, juuri ja juuri edes näkyykö, ja toista on jäljellä vielä näin paljon. En ymmärrä mitä on tapahtunut. Ei voi ymmärtää. Mystistä. Mystinen juttu. Se on, onko se neulonnut tämän pienillä puikoilla? Ei. 4. Se on neulonnut nyt jotenkin aika tiukkaa varmaan, koska minusta tuntuu, että mulla on tuo paljon semmoinen pulleampi. Osaanko minä neuloa tiukkaa? Niin, sitähän minä ihmettelen. Ehkä tämä oli tämä ohuen langan neulominen. Se on kuule semmoinen asia, että sitä saattaa yhtäkkiä yllättäen oppia. Mm. Ja jos vaikka on joku tiukka tilanne omassa elämässä, niin sitten yhtäkkiä huomaa, että vittu, on Kireä. Ehkä mulla on ollut vähän kireät tunnelmat, kun mä olen neulonut tuota. Nyt on taas tämä paita paljon löysempää. Mm. Mm-hmm. Ehkä. No sitten, mitäs muuta sitten on tullut neulottua? No, minä olen neulonnut sitten tuota paitaa. Tätä näin, mistä minä jo äsken näytin tuolla toisen langan, niin sitten tämä on nyt vähän solussa täällä kaikki. Nämä ovat solmiutuneet ihan toisiinsa. Mutta siis minulla on täällä kesken tietenkin kerroksen melkein valmis hiha. Hihaa. Jihaa. Hihaa, olen neulonut hihaa. Oletteko hiukan Olemme solmussa? hieman huonosti valmistautuneet tähän esittelytilaisuuteen. Näin. Tämä on siis, katoppa. Se on vielä sielläkin solmussa. Tämä on siis vaakaneullettakin ohjeella neulottu paita. Tai tästä tulee paita, ei tämä vielä ole valmis, mutta Se on ihan. täällä on yksi hiha melkein valmis. Aika reipasta, kun oot tehnyt Tuo hihaa. karke. Ja tässä tosiaankin on tämä Cool Wool Windake sokki. Ja sitten pörrö. Anni oli värjännyt tuon Ne on kyllä saman hyvä. väris on. Mikä mä värin nimi oli Katri. Ai sen värinimi. Tämä. Ai Pörrö. joo, Joo. sä olit saanut ihan omaan pörrön. Oli. Ihanaa. En tiedä oliko sitä sitten enempää. Se on kyllä just tähän sopiva. Ja sitten koska minä olen nyt katkaissut näitä, aina nämä langat, joka
välissä, niin olen sitten tehnyt 8 kerroksen raitoja. Koska tässä hienossa kerroslaskurissa on sen verran kerroksia. Minun ei ole tarvinnut sitten laskea yhtään, kun minä aina vaan siirrän sen sitten alkuun ja vaihdan lankaa ja teen loppuun asti. Onpa näppärää. Aivan mahtavaa. Tämä on ollut siis eilen ihan huomaamatta tein tämän hihanmerkin kokonaan. Perjantaina illalla aloitin ja eilen. Oh, Hyvä kahvi. minkä kokoinen puikko siinä on? No sanoppa kuulepa sitäpä asiaa. Tässä on 4,5. Koska silloin kun minä tein tämän huivin, sitten mä aloin tekemään tästä paitaa lapselle. Ja sitten laskin sitä tiheyden, niin se oli siis tehty sillä 4,5 puikolla se paidan alkukin. Niin se tiheys oli just sama kuin mitä siinä pitää olla siinä vahvassa. Vaikka siinähän on 4 puikko. Niin mulla oli sitten silleen kummallisesti, että vaihtunut vähän tiukemmaksi tuo käsi. Niin. Sekin on tiukasti. Niin, piti ottaa isompi puikko, kun yleensä aina pitää ottaa pienempi puikko. Enkä mie enää tietenkään ole harrastanut niitä mallitrikkojakaan kovin, mutta tosiaankin purin sen lapsen paidan alun pois, sitten kun siinä ei ollut, siitä ei olisi tullut hyvääkään, ja sitten mä haluan siitä sitten. Sitä olisi tullut hyvääkään. Ei edes hyvää olisi tullut siitä. Niin. Ei olisi tullut. Oletpa siellä nyt onnellisessa Minä asemassa. olen nyt tosi onnellisessa asemassa. Minä olen tehnyt tähän lyhennetyt kerrokset tänne joustimeen, että vähän on muokkaillut sitä sitä vaikka. Mutta minä uskon, että tästä tulee ihana ja tämä ei ainakaan ikinä mene pesukoneeseen. Ei aina. Ei ainakaan. Et ainakaan aio laittaa. En ainakaan aio pestä. Minulla ei tule olemaan niin kiire tämän kuivaksi saamisen kanssa, ettenkö minä ehtisi sitä kuivatella ihan saunanlauteilla. Niinpä. Mm. Hyvä. No minä eilen neuloin tätä Sulotar-paitaa, vartaloa. Vähän matkaa. Pitää alkaa katsoa kohta ohjetta, että kauanko tätä neulotaan ennen kuin tähän aloitetaan se pitsi. Eli Sulotarhan on Suloteen isosisko, eli talviversio. Ja tähän tulee tarvikepaketteja, tämä neulotaan fingering-vahvusen ja pörrön kanssa. Tämä on niin kuin Anni suunnitellut sille Isakerin sokille ja Isakerin silkkimuhairille, mutta mulla on tässä tämä Annin käsien värjäämä silkkimerino. Siinä on aivan ihana tuo hehku. Niin, tämä on se 1001 yötä väri. Ja sitten mulla on tämä Isakerin silkkimuhairi värissä 54. Niin tästä tulee kyllä ihanan värinen. Se on ihan mieletön. Ihan tumman sininen. Niin tää on ollut just sopiva mies siellä messuilla neuloin. Just messuaamuna sain eroteltua hihat, niin sitten on saanut vaan tätä vartaloa pätkytellä. Ja tämä on niinku semmoinen helppo aina seurassa neulottava neule ja sitten myöskin illalla kun katsoo. Jos niinku tuolla on taas käynyt mulla tuommoinen, että on pelkkä. Aina välillä ottaa tuon pelkän silkkimohairin tuohon. Nyt pitäisi löytää silmukkamerkki. Oh no. Pitää tuossa kohdassa se käydä poimimassa, koska tuommoinen reikä näkyy sitten. En muista, kun se siihen heti merkkiä. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Niin, tämä tässä valmistuu ja tämä ohje tulee sitten sinne Tampereen messuille. Valmistuu ja tarvikepaketteja otan sitten matkaan sinne.
Miten siellä sit neulot? Mie neulon tätä vilvaparta. Ai että se on hienokas. Tässä on helma ja hiha tulossa. Helma on tullut. Helma on tullut ja hihat on tulossa. Näytäpäs tuonne lähemmäs vähän sitä sinua. Muuttuu pallaa tuo väri tuommoiseksi vaaleammaksi tuo sininen, mitä se oikeasti on. Se on vähän semmoinen niinku petroolin. Tai semmoinen, onko se niinku petrooli vahtava sininen? Niin. Villatarvikepaketit ja ohjehan tuli myyntiin viime viikonloppuna, eli viikko sitten. Ja se löytyy Ravelrystä, villapesuohjelman Ravelrystä pelkkänä ohjeena ja Boutique Frillan verkkokaupasta pelkkänä ohjeena ja tarvikepakettina. Ja se on neulottu siitä merinojakista ja Isakerin silkkimohairista. Näin on. Näin on. Pistän tuohon alas suoran linkin sinne Ravelryyn ja sinne kauppaan. Hyvä. Hyvä. Ihanasti. Tämä on saanut ihanan vastaanoton. Tosi moni kävi siellä messuillakin sanomassa, että on ihastunut siihen malliin ja haluaa sen ehkä joskus neuloa. Ja tosi paljon niitä pakettejakin myytiin. Ja siitähän siis yhteisneulonta on alkanut viime lauantaina. Ja ei olla vissiin päätetty, että mihin asti, mutta sanoisin, että ensi vuoden alkuun, koska tässä tämä loppuvuosi on tosi monelle tosi kiireistä aikaa. Olisiko se sinne syntymäpäivän tietäminen? Joo, hyvä idea. Sitten kun on villapesuohjelman syntymäpäivä, niin sitten arvotaan palkintoja niiden kesken, jotka on osallistunut tähän yhteisneulontaan. Ja villapesu, villatar on se hashtag. Käyttäkää sitä ja linkatkaa villapesuohjelma ja Boutique Frilla, niin me päästään näkemään kaikki teidän versiot. Ja hirveän mielellään jaetaan niitä myös omissa kanavissa, että ihmiset kaikki saa inspiroitua sitten, että minkälaisia värejä ja miltä ne näyttää kaikkien ihmisten päällä, niin se on aivan ihana niitä jakaa. Ja osallistua saa tietenkin, vaikka ei neulokkaan juuri tästä oikeasta tästä langasta. Ohjeenmukaisesta, hienosti muotoiltu langasta, vaan että voi neuloa myös omista langoista tai mistä tahansa. Mielellään omista, ei voi ottaa toisen lankoja siihen. Suosittelemme omien lankojen käyttöä. Tai ainakin luvalla, jos käyttää toisten lankoja. Niin. Okei, selvyyden vuoksi sanottakoon näin. Kiitos Lainasta. Apina tuli takaisin. Se oli apina. Apina. Oliko se apina? Se oli apina. Mie katsoin, että se on joku kaunis kirjain, mutta se olikin apina. Minäkin luulin, että se on kirjain. Se ei ollut kaunis laisinkaan, se olikin apina. Se olikin apina. No ei se mitään. Oi, apinakin. Hyvin apinakin teki tehtävänsä. No niin, hyvä homma. Sulla oli puikoilla. Niin, justiinsa. Tätä samaa paitaa, tätä villatarta vielä olla. On se ihan alkuvaiheessa. Nyppyläkerros on menossa. Nyppyläkerrat on tulossa. Se on kieltämättä pitkä kerros. Se on semmoinen. Ja lohduttaudunkin, että se on vain se yksi kerros, mutta siltikin se on pitkä. Joo, muistan tunteen. Pitäisi sen kanssa, mutta nyt mulla on aikaa onneksi. Sanottakoon vaikka niin, että sitten kun alkaa tekemään sitä POM-kerrosta, eli tätä nyppykerrosta, mikä on koko kerroksen aika tiheästi näitä pumpuloita niin, ja silkkimohairilla, niin silloin saa ottaa viereensä kokonaisen suklaalevyn.
Eikö se ole hyvä sääntö? Okei, On. hyvä. Kuulostaa hyvältä. Sovitaan näin. Niin sitten voi siinä samalla vähän herkutella ja jaksaa tehdä. Joo, se auttaa kyllä. Niin, nyt saat sitten kertoa, mitä olet neulonut. Mikä sulla on se, mikä sulla on siinä puikoilla? No mulla on tässä ihan vain siitä sattuneesta syystä, että ei ollut oikein muuta sopivaa, niin tämä villapesutakki, jonka minä olen aloittanut aikoja sitten. Tämä on ollut kesken nyt tuolla vähän niin kuin heitteille jätettynä, kun on ollut niin kesäiset kelit. Mutta nyt se sitten, ei tämä ole siis viime esiintymisen jälkeen edennyt ollenkaan. Mutta kaksinkertaista silkkimuhairista siis teen tätä. Se on ihana. Tästäkin tulee ihana. Kyllä nyt tulee hirveän paljon kaikkea ihanaa. Niin. Niin. Joo, siitä tulee niin ihanaa, että ei mitään rajaa. Minun pitäisi kans tehdä sellainen myös hihallinen. Mä oon käyttänyt tosi paljon sitä hihatonta versiota. Lyhythihasta. Niin. On siinä vähän hihaa. No niin, on siinä. Tai siis Miekin siinä vähän on- mietin, että pitäisikö kuitenkin tehdä sitten, olisiko sitä enemmän käyttöä, jos se olisi lyhythihainen. Mutta villatakkeja kyllä tarvis, mutta Niin. onko tämä sitten niin kauhean kuuma, että Ei se kyllä oo. nyt vaan tämä hämää tämä meidän syksy, kun ei tule oikein, siis kun on 10 astetta lämmin. Niin. Eilenkö oli 11. Minä tänä aamunakin vahingossa unohdin neulattakin tuonne alle, kun lähdin koiran kanssa lenkille, toppatakin panin, vetäsin päälle, kun mulla oli siis yöpaita. Ja sitten neula ja sitten toppatakki ja sitten lähdin kävelemään. Ja sitten käytinkin vähän pitempi kävely, kun oli ihana vesisade, niin meinasin kuoleutua sinne kuumuuteen. Koska on ihana sitten saada sellainen uitettu koira vielä sisälle. Niin, onnellista. Ihanaa. Tämä rapakeli on ihan maailman parasta koiran omistaja elää. Se on ihana. Se niin tykkää, kun sitten kun menee sisälle ja päästään irti, niin se hyppää suoraan sinne meidän sänkyyn. Oi! Ihana. Ai sen mielestä se on parasta. Ihan hyvä kuivatella. No niin, Hmm. käypä sen parempi. Ei sen parempaa paikkaa olekaan. Hän täyttää tänään 5 kuukautta. Hän. Oikeasti. Oi Oikeasti. häntä. Oi. Oi häntä. Ei häntä. Miten hän niin äkkiä kasvaa? Hän vanhenee myös nopeasti. Hänkin. Hän on Hänkin. kyllä. Hyvänen aika sentään. Joo. Oliko muita neuleita On. keskeneräisiä? Eikö teille muilla ole? On minulla. Mutta kun minulla nyt alkoi tämä pahamaineinen Korjausoperaatio. tiputa silmukat puikolta operaatio. No minä voin näyttää sitten, että mulla on täällä tulossa tämmönen iiriskartikani. Onko se aloittanut uuden? Perhana. Hyvä tyttö! Eikö? Nyt tulee pisteitä niin Eikös? paljon, että riittää ihan varmasti. Niin. Just. On aloittanut uuden. Me ei lannistuta Ei. yhdestä piilaan Ei. menneestä. Ei. Hyvä. Hyvä. Missäköhän tämä nyt on oikein menossa? Niin mun sovittanut tätä, niin täällä on kaapeli. Uusi ihana. Ai, että ja se on vielä sileänä. No niin. Nyt on kyllä Juman mennyt kekkula. hurjaksi. Niin. Wow. Ihanaa. Ja Joo. mistäs langasta tämä nyt sitten onko? Tämä on vain ohjeesta poiketen sillä, että tässä on vähän pidemmät välit näille pitseille, koska niitä on niin hankala vääntää noita pitsejä. Tässä on nyt lankana se, siis tähän asti, tämä, mulla oli viimeksi päällä se tarkka vateripaita, niin tämä on siitä jämälankaa. Se on riittänyt näin paljon, eli siinä on aika paljon jämmää. Paljon Ja jämiä. sitten on ruskanlehen värjäämää surialpakkaa. Eli mulla on kaksinkertaisena tämä on sitä Julia Asselinin leisua, eli merino ja silkki. Niin sitten mulla on tähän niin kuin, muita värejä tätä samaa lankaa. Harmaa ja sitten tumma harmaa ja melkein musta.
Oi, niin sinne tulee sinne heidi. Heilailen tätä. Nyt juuri pitäisi kakuuttaa vähän lisää lankaa, niin siksi tämä on jäänyt tälle mallille. Oi, siitä tulee Joo, kyllä tästä hieno. justiinsa nämä yhdistelen nämä kappaleet. Ei tästä tule niinku sellainen samanlainen kevyt ja ihana niinku tuosta ensimmäisestä, mutta mä ajattelin, että se on nyt nähty se versio, että tehdään Vähän erilainen. vähän tämmönen versio. paksumpi, että tämä menee sitten niinku takkinakin. Niin, se on kyllä tosi kaunis. Mutta se ei mene nyt sitten pyykkikoneeseen. Tämäkään ei mene pyykkikoneeseen. Hyvä. Minä olen poistanut koko villapesuohjelman sieltä meidän pyykkikoneesta. Siellä ei ole sitä enää. Sitä ei enää ole. Raaputin sen pois. Sitä ei voi käyttää. Kassikaan ei halua. Se on nyt ohi. Kassikaan ei enää halua pysyä. Katsokaa. Ei pysy. Ei. Tottele. Se ei tottele ensinkään. Ei ollenkaan. Sellaista. No mulla on sitten tässä vielä vai hyppäsinkö minä nyt vuoroon? No ei mulla oo. sulla ei oo. Tai siis minä olen neulonut sukkaa tuskassa, koska olisi akuutti sukkatarve. Mutta olen neulonut liian isoa sukkaa, niin joudun taas purkamaan sukkaa. Miksi sinä olet liian iso? Koska minä rakastan neuloa niillä kakkosen puikoilla niitä sukkia, niin sitten minä vaan neulon ja puraan ja neulon ja puraan ja ikinä en saa valmista, vaikka olisi tarve. No voihan sitä tietenkin niin. Sillä lailla tosi fiksua. Kivasti on ne nyt kaupaksi ohjetta tuolta Ravellustakin. Ihanaa. Kiitos kiva. kaikille, kun olette ostaneet ja kannattaneet tätä meidän epätoivoista ohjeen suunnittelu ideaa. Minulla on täällä sukka. Aika se näyttää kivalta näin, kun se on tässä nyt piipotettu. Tämä näyttää kyllä eriltä kuin se toinen. Eli tämä on näistä... Ai. Se toinen jossakin eri paikassa. Toinen on kaupalla mallina, mutta tämähän on tällaista vaihtaa väriä lankaa. Niin on, mutta se, että jos tekee toiseen aina oikein toiseen sileän kantapään, niin se ei selity langalla. Eikö? What? Ei siinä ei ollut se ongelma. Ei, Vaan- on joku muu. Se toinen on myös tiimalasi kantapää, mutta tämä tiimalasin toinen puoli on tehty väärinpäin. Eli on tehty niin kuin 2 kertaa samalla tavalla se tiimalasi kantapää. Ja voin kertoa, että se ei ole hyvä idea. Mutta voitte kokeilla sitä myös kotona. Ai suosittelet kuitenkin kokeilla. Joo, aina kannattaa kokeilla, jotta sitten varmasti tietää, että tämä ei istu jalkaan. Näin. Minun pitää se toinen purkaa. Mutta kyllähän siitä niin kuin tietenkin tämä väriraportti näkyy, että mallina se on toiminut näin blokkerilla, niin. Mutta siihen jää Ja jotenkin... hullu ei huomaa ja viisas ei puhu mitään. Niin, varmaan Paitsi näin. jalassa. Hullukin Mutta huomaa. sille nyt tulee sitten kaveri kuitenkin täältä pikkuhiljaa. Tätä on tämmöisillä pienillä puikoilla aina niin kuin hidasta neuloa, mutta yritän tehdä. Kummasti vaikuttaa asiaan. Joo, siinä taisi olla meikäläisen tämän hetken. Ei, onhan minunkin tämä täällä edestynyt. Ai vitsi, se on ihana. Se on 87. Me voin ostaa sen 870. tosi halvalla saa. Miekö voi ostaa? Oho, meni heti. Kerrankin meni heti kaupaksi. Tässä puuttuu enää muutama sentti hihaa. Toinen hiha Oi on täällä valmiina. Se on kyllä ihan. Paitsi sitä ei ole ommeltu. Tämä on tämmöinen itsestään tuulettuva hiha. Tästä tulee aivan ihana. No kyllä. Eli tämä on tuo samainen, mitä Katri tekee Iris Cardigan, mutta tämä on tehty tälleen aina oikeana. Ja pitsi on käännetty
sitä ei varmaan tässä pysty huomaamaan, mutta jos tekisi aina oikeana, niin tämä olisi pitsissä se oikea puoli. Mutta mä oon kääntänyt sen pitsin, tehnyt niin kuin ikään kuin väärinpäin, niin tässä on niin kuin sileä tämä pitsipuoli. Niin! Niin! Ja tämä on siis tehty siitä Isäkärin softista, jota löytyy Boutique Frillasta. Ja tämä on tehty ohjeenmukaisella 7 puikolla. Ja Nurja Jonnan ideasta innostuneena olen tehnyt tämän helmajoustimen. Vain helmajoustimen. Tällä tavalla puolipatenttina. Samalla tavalla kuin tehdään tämäkin. Onko se niin kuin puolipatentti nimeltään? Ei olisin luullut varsinkin. Luulisin olevani. Luulisin olevani oikeassa tässä asiassa, mutta en pane päätäni siitäkään pantiksi. Joo. Niin se silleen jatkuu täältä niin kuin ikään kuin, tiedättekö nätisti. Joo. Otin tähän vain pienemmän puikon, mutta en muista, että otinko 6 vai 5 puikon. Niin se on sitten sellainen. No niin. Se on aivan siis kertakaikkisesti ihastuttavan näköinen. On se. Ja se on ihana väri. Niin. Tosi Tätä kaunis. väriähän minä niin kuin hulluna mietin, mutta kun mulla oli yhdesti ollut tämmönen, tai siis Mulla oli yhdesti ollut tämmöinen, niin tein sitten toisestikin. mulla on tällainen tämän värinen jostakin, mikä se on se halpa merkki Kärkkäisellä? Dropsi. Dropsin pörröstä tehty villatakki, joka on kans just tämmönen, että siinä ei ole mitään nappuloita tässä edessä. Niin se on aivan ihana ja se on tämä värinen ja se on aivan ihana, mutta se on mennyt semmoiseksi aivan kauttanaksi se alpakka pörrö. Niin se on kamalan näköistä. Niin sitten siitä ajattelin, että teen uuden ja toivon, että saan sen käyttöön ja se on sitten. No niin, ja sinnehän allehan sopii sitten hirveän loistavasti se sun peikenvärinen vaakapaita, kun se jää sitten sinne alle, jos sulla on rumaan näköinen selkä. Kiitos, tuo oli hyvä idea. Totta. Mm. Siitä tulee niin täydellinen. Niin, sitten on ihana keski-ikäinen peikätäkin. Sitten mä voin panna siihen tämän punaisen kaulurin ja olla loistava. Totta. Mm-hmm. Aina hyvä idea. Mutta tuo on ihana just tämmöisten mekkojen ja kaikkeen päälle sitten kanskin kuitenkin. Mm. Mm. Tiedän, haluaisin omaanikin valmiiksi, mutta se ei edisty. Mm. Mm. Kaikki ei voi aina edistyä. Niin. Se on vaan 2 kättä. Niin. Ja paljon haluja. Niin. Ja rajallisesti ne ole aikaa. Niin. Mm. No sitten, onko meillä hankintoja? Onhan meillä hankintojakin, On. koska me olemme käyneet messuilla. Niin. No, Niin. kuka haluaa aloittaa? Ihan itse. Minä. Hyvä. Minulla on pienet Sinulla on hankinnat, pienet mutta aivan... niin. Sekin juuri. Piessan lammastilan Veeraa. Tämä oli siis sellaista Karitsan villaa, puolikampalanka. Uutuus. Mm. Joo, me yritettiin sitä siinä Kirsin kanssakin silloin pohtia siinä kojulla, että miksi se on puolikampaa. Puolta kampaa. Niin, että missä se toinen puoli sitten on. Puoliksi kammattua. Tässä on 200 metriä 50 grammassa. Siis tämä on mieletöntä. Kokeilepa sekin, kuinka ihana se on. Tässä on tämmöinen ihana kiilto. Onko Se just se puolikampa sitten, mikä siinä tekee sen puolikiilon. Niin. Täällä asiantuntijat kertovat näistä hyvin asiallisesti. Kyllä. Niin, ja sulla oli tästä suunnitelma, että Että
Mie teen siitä sen hissukkahuivin. Siis se oli Tuo niin reikä hyvä sen. suunnitelma. Me on niin kateellinen, kun mie en sitten ostanut tätä itse. Niin, ja minä kanssa sitä ei sitten enää sunnuntaina ollut. Mie päätin, että jos sinä No. päätät ottaa sen ruskean, kun se juuppasit, niin mie otan sitten tämän värin, mutta sinä et päättänyt. Mie päätin olla, Päätit ottaa tämän minun värin. mie päätin olla keski-ikäinen peike. Mm. Mutta eihän se nyt olisi haitannut, vaikka mä olisin ostanut saman värisen, koska muutenkaan meitä ei kukaan erota. Niin. Sama olisi olla sitten samanlaisissa vaatteissakin vielä. Että saatan vielä matkia Saatan vielä varastaa ne lankasi sinulta. Varo Saa vaan, varo näitä. vaan. Pitää Nämä on paras. aivan ihanaa. Ne on aivan ihanaa. Mutta kyllä miekin sain sieltä samaisesta Piessan lammastilasta. Missä se on nyt se lanka? Siellä alla. Tuolla. Siellä. Se oli Sen piilottanut. kaikkien alla. Minä sitten yhtäkkiä keksin, että Yhtäkkiä. nythän minä haluankin tätä Piessan tuiskua. Tai siis en mä tiennyt siinä vaiheessa, että mä haluan tuiskua, mutta minä lähdin ostamaan Sport-vahvusta lankaa täältä Piessan myymälästä ja sitten se osoittautui täksi tuiskuksi. India ei ollutkaan. Indistä on aikaisempaa kokemusta ja se on aivan ihana lanka, mutta tämä tuisku on minulle uusi. Tämä on siis niin paljon kuin luonnonvärinen risteytysvilla. Eli tässä on Suomen lammasta Lammassa. ja ruotsalaista turkislammasta. Ja tämä on semmoista vähän karheampaa kuin tuo indi. Annetaanpa vertausta. Annetaan. Se on paljon rasvasempaa. Tämä on tosi rasvainen tämä indi. Niin on. Ja Mutta tämä valkoinen väri näistä tuiskuista on selvästi muita pehmeämpää. Ja siksi päädyin tähän valkoiseen. Ja sitten kun päädyin tähän valkoiseen, niin sitten olinkin todella onnellinen. Ihana, kun päädyin tähän valkoiseen, koska tästähän tulee aivan ihana villatakki. Ja tästä siis se idea lähti siitä, että kun mietin sille meidän pikkumiehelle tästä Soppenwollin Edition 3 langasta ja siitä Rintalantilan Sportvahvusesta Suomen, ei Suomen lammas, kun mikä se on se ihana? Kainuun harmaks langasta. Sen villatakin priossina niin, että se on toiselta puolelta tämän värinen ja toiselta puolelta sen harmaan värinen, niin minä haluan tehdä siitä aikuisen kokoisen, eli itseni kokoisen villatakin niin, että tämä on sitten se alapuoli ja tämä on sitten se päällypuoli, tai sitten sen voi kääntää toisinpäin. Minäkin voisin haluta semmoisen, mutta mulla on tämä fingeri. No se voit tehdä ohjeen siitä ja mietin tästä. En vielä ala tekemään mitään ohjeita. Alat. Sanokaa sille. Just halusit Joo. alkaa tekemään ohjetta. Minä olen tästä miettinyt, että minä haluaisin tehdä tästä sen Hilda-paidan. Mutta tuo nyt alkoi kuulostaa aika houkuttelevalta tuo villatakki, koska minä oikeastaan... Onko se lähössä jo? Joo, olisi. Älä lähde. Hei, älä mene. Hei, älä mene. Pakko mennä. Tuli tuossa päivässä tullut takahuoneessa käyn. No pannaanpa paussi vähäksi aikaa. Ei me yllätä. Ei me yllätä sinua, me antaa paussia. Ei me se edes Anteeksi, näy. Elinan langat? Sitä en tee. Mulla ei mitään lankoja mihin vaihtaa. Panit vai et pannu? Pannu. Paneeko ne jonnekin ylös? Joo. Kiitos. Kiitos, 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 kiitos. Nähdään. Mulla himapistooli on tässä, jos aloitetaan täällä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Kiitos, Kuumaa kiitos. limaa. Kuumaa Kiitos, kiitos. Onnea on tuommoinen siskonmies, joka vaihtaa renkaat. Jip. Jip, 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 jip. Niin, no niin, sitten siis nyt mentiin sitten sinun Eli suunnitelmiin. mentiin minun ostoksiin. Niin. Tämä ei ollut suunnitelma ollenkaan, kun tämä oli ihan suunnittelematon ostos. Suunnittelematon ostos. Minä haluaisin valkoisen. Sieltä teet semmoistakin. Suunnittelemattomia ostoksia. Niin koskaan. Saimme suunniteltuja ja tarkkaan harkittuja. Tämä on Piessan India siis.
tämä oli ennestään tuttu lanka, niin minä uskalsin ostaa, koska minä tiesin, että tätä minä tykkään käyttää. Niin, se ei Ja ne kupita on- sinullekaan. Mulla on se Autumn Alppinetistä. Missähän mulla muuten se on? Mä en ole pitkään aikaan nähnyt sitä. Mihin sä oot Ei, sen Se on varmaan piilottanut? asuntoauto jäänyt. Se on aivan ihana paita, mie rakastan sitä. Mulla se on semmonen iso reilumallinen, mutta se on aivan ihana. Ihana. Turva. Niin, mulle. niin. Hyvä paita. Niin. Ja mikä sulla nyt tulee siitä? No, mulla nyt oli ajatus tästä nyt ensimmäisenä ajatuksena, että miten tästä palmikko-villatakin. Sitten toisena ajatuksena oli se hiltapaita, että minä panisin sitä Jalovilla vuonnaa tälle kaveriksi niihin kirjaneille osuuksiin. Mutta sitten kun eilen katsottiin sitä, että se näytti vähän huonolta se, että siinä oli niitä ruttuja tässä, niin en mieti, haluanko minä sitten, mun alkoi vähän pelottaa ruttupaita. Aina yleensä kaikki on niin viimeisen päälle. Niin, kaikki istuu niin hyvin. Justiin tarkkaan mietin ja teen maltailen ja punnitsen ja pohdin, suunnittelen ja kokeilen ja harkitsen. Niin sitten nyt minä sitten aloin miettiä, että voisiko se olla joku semmoinen preussivillatakin. Katokko siihenhän sitten siihen vahvuuteen kävisi niin kuin nämä soppenvollet, kun tämähän on sport ja tämä on sitten, Se ei urheile. tämä ei urheile. Joo. Tämä on finkkuu. Se sopisi mulle. Finkerinkiä. Joka ei Niin. urheile ollenkaan. Viekö se priossi paljon enemmän lankaa Hyvä. kuin vaikka sileys? Kyllä se varmaan vie enemmän lankaa kuin sileä. Mulla alkoi nyt raksuttaa, kun mullahan on sitä rintalan tilan sitä, mitä minä ostin sieltä Jyväskylästä. Harmaata. Ihanaa. Niin se. Sekin menisi tuohon. Mulla on 4 tätä. Mulla ei ole tätä kuin 3, mutta mä luotan siihen, että mä saan sitä lisää Svefiltä viimeistään. Mä en mene sinne. Niin. Koska mä en kerkeä nyt neuloa ehkä ihan En heti. miekään kerkeä. Tai en tiedä. Ei voi koskaan tietää. Mutta mitä saa puikkaa vapaaksi ensin? Niin. Kun oliko se nyt, mun on pakko neuloa. Ne puhuu siitä, kaikki poikot käytössä kalista, niin siihen mielessä, että mulla olisi helppo osallistua siihen. Joo, Ei miekin tarvitsisi vois. monetkaan enää. Montaakaan työtä enää aloittaa, niin olisi kaikki puikot käytössä. Niin, minäkin on Niin. muuten aika hyvällä mallilla just nyt. Mulla on ne 7 päivää 7 aloitustakin kaikki vissiin vielä puikoilla. Niin mullakin taitaa. Viime syksynä aloitettiin. Niin. Niin, yli vuosi sitten. Että mies sanoi, että siihen kohtaan, Ei kun että nehän alettiin talvella. viime syksyn Viime portissa. syksyn portissa. No se meni jo. Toinenkin portti on sen jälkeen mennyt. Syksyportti. Suljettu. Joo. Mie sanoisin, että haastavampi olisi, että 3 puikot käytössä. Että Sitten olisi paha saisi tilanne. 3 projektia olla kesken. Minä tiedän, että niitäkin on, jotka siihenkin pääsis, mutta meikäläinen kyllä ei Joo, edes se olisi halua haastava. pyrkiä. Se olisi aika haastavaa. Suorastaan ehkä mahdoton. Ehkä mahdoton. Joo, oliko teillä muita ostoksia sitten? Ei. Ostin käsityömessuilta puuhaarukan. Lastan, Eilen just paistin, puhuttiin siitä lastan. haarukan, puuhaarukan vuolemisesta. Ne Niin. kertakäyttöhaarukat joku vuolee. Niin. Minä ostin semmoisen, jonka joku oli vuollut vasenkätiselle suunnitellut. Vasenkätisen haarukka. Niin, puuhaarukka. Okei. Miten se eroaa no kato, oikein? kun siinä oli semmoinen viisto se reuna, niin se oli vasenkätiselle toisinpäin viisto kuin oikeakätiselle. Okei. En ole ennen nähnyt semmoista, niin piti ostaa tietenkin. Ilman muuta. Ja minä ostin pinkin paistolastan silikonisen sieltä. Koska minä tarvin paistolastan ja minä satuin näkemään, hui mitä hieno pinkki. Sitten minä kyllä mietin mielessäni, että mitähän nuo meidän miehet tykkää paistella jauhelihaa tämmöisellä. Tai se on siis vaaleanpunainen. Ihan semmoinen vaaleanpunainen. Mutta ei ne sanonut mitään. Ne ei huomannut. Ei huomannutkaan. Ota kolasta samaa katsoa. Lasta. Mutta se oli aika ihanan tuntoinen
käyttää ja se sanoi, että se kestää vaikka muurin pohjalla lättyjä paistaa. Ai jaa. Oh. En olisi uskonut. No Eipä niin. olisi uskonut sen. Ei sitä olisi uskonut. Joo. Tässä muuta me ostin. Niin me ostin sieltä messuilta ne meidän pikkuselle housut. Ne oli sillä käytössä, kun se oli meillä eilen toissapäivänä. Niin ne oli juurikin sopivasti vähän vielä pitkät lahkeet. No niin. Kääriä. Hyvä. Ne oli kyllä Ei ihan ollut just housut. ne oli kyllä hauskammalliset. Mm. Jos ne tämmöistä lankaa kanssa. Sieltä Kans. Pymjalta. Mitä se on? No tämä on tämmöistä Kassilk Cotton Luxury Line. Lyxyr. Tämä on tämmöinen liukuväretty tämmöinen, missä on siis niin kuin merinoa ja silkkiä ja puuvillaa ja kasveria. Haluan kokeilla sitä. Se on kyllä noin. Ihan. Niin, kun siellä oli semmoinen valmis paita, tai melkein valmis paita, puikot oli kiinni siinä hihassa, mutta mikä oli tehty 2, niin sitten minä ostin 2 näitä. Ja mulla oli kyllä ajatus tuolle lapsukaiselle tehdä sitä paita. Ja minä aloitinkin jo yhtä, mutta purin pois, kun se ei ollut hyvä. Mietipä, kun näitä kahta raidottaisi ja tekisi itselle paijan. Niin. Aina 2 kerrosta. En anna Yksi tätä. kerros, niin vitsi tulisi Niin, ihana. tulisi aivan ihan. Kun näissäkin liukuu värit ja sitten vielä raidottaisi. Niinpä. Ihanaa. Mutta joo, kyllä ne lapsetkin varmaan tykkäisi niistä. Ohutta. Joo. Joo, outoa, mutta se on silti semmoista, siitä tuli niinku ihan semmoinen, ettei minkään verkkopajan näköinen. Ei, vaan niinku, mutta aloitin tekemään, muistaakseni, olikohan peräti 6 puikot, niin siitä tuli liian löysää. Siksi ne purin pois pitää olla 5 varmaan. Joo. Eivän suloinen. Se on se neiti nyt käyttänyt tosi paljon sitä, kun minä tein sille sen No Frills -kartikanin, eikö sweaterin. Eli fingeringistä ja mohairista, niin se on pitänyt sitä tosi paljon, mutta kun siinä on vähän lyhyet hihat ja vähän lyhyt selkä, niin tarvitsisi tehdä Isompi. Mm. Kasvavat nuo lapset Niin. ryökälleet. Se on kurjaa. Kyllä. Oliko teillä sitten jotain muita suunnitelmia? Neulomiseen liittyviä suunnitelmia. Mun pitää kohta muuten lähteä. Kohta muuten. Mullahan on täällä suunnitelmalangat. Hihihihi. Hihihihi. Niin arvasin. Tämä on Ukrainan väriset lapaset. Lempilapaset on tulossa. Okei, mulla tuli ruottimiehen ensin. Niin Pirjokin sanoi heti, että ei tuon värisiä voi tulla ruotti mieleen, mutta me sanottiin Annin kanssa, että tämä on nyt Ukrainan värit. Okei. Ruotsi on nyt uusi Ukraina. Näin siinä kävi. Siitä pitäisi tehdä lempilapaset. Ei ole vielä päässeet puikoille. Meillähän on siis putiikilla tarvikepaketteja tästä Isakerin sokista siihen lempilapasiin. Värejä on paljon ja oman mielen mukaan voi näitä värejä yhdistellä. Niin, ja lempilapasissa on sydämiä. Niin. Lempilapasissa on sydämiä. Niin on. Niistäkin tulee ihania tarvikepaketteja meille matkaa. Hirveät läjät. Niin. Tuommoiset lapastarvikepaketithan on kivoja vaikkapa niin kuin joululahjaksikin. Se on ihmisiä, joka neuloo ja ei oikein keksi mitään. Niin siinä on sitten ohjaaja ja langat valmiina. Niin on. Ja semmosia ihan sopuhintaisia lahjoja. Niin. Juuri näin. Kyli. Ei muita suunnitelmia. Minäpä sanon nyt, kun minun koruthan on siis juurikin nämä neulokorut, niin näissä on
hopeaa koukku ja sitten nämä renkaat on kirurgin terästä. Ja Katrilla on tuolla tappikorvakorut, niin niissä on nuo tappiosat kirurgin terästä. Ja sitten on tullut monesti ihmisten kanssa tuolla puhetta, että mitä se kirurgin teräs sisältää, ja kun niin kun netistäkin katsoo, niin sitten sieltä löytää monenlaisia erilaisia selityksiä, mitä se kirurgin teräs sisältää. Ja moni on tullutkin sanomaan, että kyllä se sisältää nikkeliä ja sehän on totta, että kun me tuolta maailmanmarkkinoilta tilataan mitä vaan, niin me ei välttämättä tiedetä, mitä ne sisältää. Mutta se paikka, mistä minä tilaan nämä, niin nyt tuli tämän tilauksen mukana tämmöinen lappu, missä lukee, että nämä tuotteet on testattu, menossa sanoa tätä, akkreditoidussa laboratoriossa Suomessa. Eivätkä todistetusti päästä nikkeliä, kadmiumia eikä lyijyä ja ovat REACH-asetuksen mukaisia. No niin. No niin. Niin, sillä tavalla. Hyvä tietää. Mutta sehän on totta, että vaikka on niinku ihan, minä käytän tuommoista oikeaa 925 hopeaa, niin se aiheuttaa joillekin allergiaa, vaikkei siinä ole nikkeliä. Ja nämä kirurgin teräsjututkin, niin kaikki ei siedä kaikkea, mutta nyt minä niin kuin voin sanoa varmasti, että nämä minun käyttämät tuotteet on Suomessa laboratoriossa tarkistettu. Hyvä. Se oli hyvä tieto, koska minä olen ainakin varsinkin juuri lapsen kohdalla tätä asiaa pohtinut kovasti, kun hän haluaisi koruja ja vaihtaa jatkuvasti. Minä olen ehdottomasti kieltäytynyt ostamasta kirpparilta yhtään mitään korviin laitettavaa. Niin, koska mehän saadaan tänä päivänä jostakin Temusta ja muusta vissistä niin tilattua noita korun osia ihan äärettömän halvalla. Ja silloin, jos me niin näin pienenä toimijoina kuka mistäkin niitä tilailee, niin niitähän ei ole missään testattu. Ja tosiaan korun osatkin voivat sisältää vaikka lyijyä, ja sehän on ihmiselle todellakin vaarallista. Niinpä. Niin kannattaa kiinnittää siihen huomiota, että mitä itse käyttää, niin että tietää, että ne on Suomessa tutkittuja tuotteita. Kyllä, ihan kaikessa yleensäkin, missä vaan vaatteissa ja kaikissa. Niin kannattaa kyllä olla tarkkana, mutta varsinkin just tuommoiset, mitkä on niin kuin iholla Niin, niinpä. tai ihon läpi. Se oli vain pieni välihuomio, kun nyt sattuu olleen Tietoisku. niin. Kun miekin on just aina sitä semmoinen, että ootapa, miten en muista noitakaan sanoja, en osaisi sanoa. Se voit nyt sanoa, että lue tuosta. Niin, nyt minun pitää ottaa tämä tuonne minun tarvikelaukkuun. Että siitä voit lukea. Ne ovat hypoallergeenitestattuja. Hypoallergisoivia. Ei sitä. Se ei ollut se oikein. Joo, mutta nyt me aletaan lopettelemaan tältä sunnuntai-päivältä. Tämä kuumakin on aivan kauhea, kun on musta villapaita ja aurinkokin alkoi paistelemaan. No se aurinko ei kyllä lämpitä sitä, se on Kyllä, paitaa. me tunnen sen heti. Se istut siellä meidän varjossa. Nurkassa. Mutta siitä huolimatta on varmaan aika pistää pillit pussiin ja lähteä tästä jatkaa sunnuntaita. Hauskaa päivän jatkoa, oli se päivä sinulla mikä päivä tahansa. Tai vuosikin voi olla mikä tahansa. Niin voi. Palataan. Nähdään. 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 Heippa. Taas pitäisi yltää tuonne. Taaskaan ei kukaan yllä. Hyvä Elina. Meni.
Voimatar riipus huokuu sukupolvien voimaa. Se kertoo tarinaa vahvoista naisista, jotka ovat siirtäneet viisautta ja voimaa sukupolvelta toiselle. Koru edustaa perheenperintöä ja siteitä, joita elämänkokemus vahvistaa. Jokainen renkaan pallo kuvastaa eri sukupolvea, jotka kaikki ovat osa suurempaa kokonaisuutta. Koru huokuu sisäistä voimaa ja muistuttaa siitä, että todellinen voima tulee sisältä. Se symboloi kykyä kohdata elämän haasteet ja nousta niiden yläpuolelle. Voimatar on amuletti, joka saa kantajansa näkemään, että vaikeudet voivat tuoda esiin piilevän voiman ja kauneuden.